Tervetuloa Fortnite Suomi info uutisfakta videon pariin. Tässä videossa mä kerron Playgroundista, eli Playgroundi. Mikä se on? Playgroundi, ihan vaan tämmönen vapaa pelimuoto, jossa sä voit hyppää yksinään tai sitten kolmen muun kaverin kanssa tonne peliin ja siellä ei muita pelaajia sitten oo. Siellä on pidennetty aika, ei vielä tietoa kuin pitkä aika. Ja sitten sieltä saa enemmän matskua. Eli vähän niinku noissa 50 vastaan 50 pelimuodoissa. Ja kaikki chestit spawnaa ja muutenkin sieltä tulee enemmän loottia. Ei varmaan parempaa loottia, että sitä samaa sitten. Ja siellä on kans Friendly Fire päällä, joten siellä voi sitten ottaa vaikka 1 vastaan 1 tai 2 vastaan 2 tai 1 vastaan 3 jopa, ihan mitä haluatte. Ainoa vaan mistä ei ole tietoa vielä, että näkyykö siellä ne nameplateit, elikkä siitä ei nyt hirveen hyvin 1 vastaan 1 tuu, jos siellä näkyy missä se kaveri menee. Mut noihan saa kyllä asetuksessa pois päältä, mutta vähän hankala jos saa turnauksissa valvoa tota hommaa. Mut se olisi kyllä hienoa, jos ne ei näy, niin sit voisi ottaa vaikka 1 vastaan 1, semmosia kunnon 1 vastaan 1 turnauksia. Ja täällä oli tämmösiä kysymyksiä tullut, milloin lähtee pois. Ei ole tietoa, tää on limited time mode eventti. Mutta Epic Games on kyllä sanonut, että ne haluaisi ihan, että tää olisi koko aika päällä. Mutta ne joutuu nyt aluksi ainakin katsoa, että miten tää toimii ja miten niiden servut pysyy pystyssä. Että tää vie paljon enemmän resursseja kuin noin 100 pelaajan pelimuodot. Seuraava kysymys, mitä siinä tehdään? Ammutaanko siinä vaan toisiaan? Tässä voi harjoitella vaikka taktiikoita tai ihan mitä haluatte. Tää on vapaa pelimuoto, tehkää mitä lystäätte. Mitä mä itse tuun tekemään tässä ainakin, niin machinima-videoita, eli noita tommosia peli-elokuva-videoita. Niitä mä oon tehnyt paljon tuonne Toninot-kanavalle ja varmaan pari videoa saan sinnekin sitten tehtyä ehkä tossa, kun tää pelimuoto on käynnissä. Ja jos tää oikeesti on semmonen hyvä pelimuoto, niin todennäköisesti tuun jonkun turnauksen järjestää tässä pian. Onko siinä stormit? Toi on ihan hyvä kysymys. Ei ole tietoa vielä. Tuossa lukee vaan, että siinä on pidennetty aika. Se voihan se olla loputtomasti pidennetty aika tai sitten joku 30 minuutin peliaika siinä ja stormi sitten tulee nappaa. Ei ole tietoa vielä. Sitten on kysytty, monta sinne pääsee. Sinne pääsee maksimissaan 4 pelaajaa, eli 1-4 pelaajaa pääsee tuohon playgroundiin. Sitten saako parempaa luuttia? Tuskinpa, ei ole tietoa tostakaan. Vähän veikkaa, että ei saa. Mutta toisaalta siellä tulee enemmän laamoja ja siellä on kaikki testit, niin ei siinä hirveen kauan kestä saada niitä kultaisia aseita. Tai mitä liian asetta halutkaan nyt sieltä. Ja sitten vielä tosiaan, siinähän on Friendly Fire päällä. Ja siinä on respawnit siinä pelimuodossa. Eli kaveri tappaa sut, niin sä synnyt uudestaan. Sitten on kysytty, onko se oikeassa mapissa vai tuleeko se joku uusi pienempi mappi. Kyllä sehän tuolla oikeassa mapissa on siellä. Se on vaan tommonen, missä voi sitten harjoitella noita taktiikoita, mihin droppaa kaverin kaetti jotain luuttireittejä tommosta. Elikkä samassa mapissa mennään. Ja ei oo tietoa tosta, pystyykö sinne kesken peliin kutsua ketään. Vähän veikkaa, että sieltä lobin kautta joudutaan kutsua ja sitten lataa se peli silleen käyntiin. Mutta tosta ei vielä varmuutta enempää. Sitten on tämmönen kysymys, jos menee yksin sinne, tuleeko botteja? Ei oo tietoa tämmöisessä, mutta tuskinpa mitään botteja tonne tulee. Että siinä vaan Epic Games oli sanonut, että jos sä yksin meet sinne, niin siellä ei hirveän hauskaa oo. Ja sitten varmaan tää tärkein kysymys, milloin tää tulee. Ei oo vielä tietoa, mutta Epic Games on nyt alkanut tiistaisin yleensä laittaa näitä päivityksiä, niin varmaan tossa tiistaina tulee, elikkä huomenna. Mutta siinä oli kaikki teidän lähettämät kysymykset ja kaikki info tästä, niin ei muuta kuin hei, tykätkää, tilatkaa ja ei muuta kuin terklaa uuteen videoon. Epic Bad Wolf. Big Bad Wolf.